Eli hellurei, mä kuvaan videota 17 kertaa tosiaan, mutta toivottavasti tää nyt onnistuisi kerrankin, kun nämä muut ei ole oikein onnistunut. Älkääkä välittäkö, jos mä katon niinku jotenkin oudotti, koska mä en vaan niinku pysty katsoa yksinkertaisesti tohon. Mutta no, eli miten teidän juhannus meni? Mulla meni ainakin hyvin. Mä uin vaatteet päällä 2 kertaa, se oli vähän niinku vika juttu. Sitten mä olin kalastamassa ja no kumminkin ja semmoista. Mä en oo tehnyt minkäännäköistä esittelyvideoa itsestäni. Mä kerron itsestäni nyt tässä jotenkin lyhyesti. Mä olen 10-vuotias tyttö Eurasta. Mun nimi on siinä, mun tubekanavan nimi on mun oma nimi. Sitten, no mitä muuta mä sanoisin. Hei, käykää tilaa semmonen kanava kuin Liisa Kea, koska miksi ei? Kää. Joo, ihan sama. Mut tääkin varmaan feilaa, jos mä en nyt kohta puolella lopettaa tätä, joten moi moi!